Hei, mä olen Marita Kraama ja mä ohjaan täällä Auralassa muun muassa pilatesta. Tervetuloa tänne kesäpilatestreeniin. Aloitetaan. Ota lantion levyinen asento sun maton etuosassa ja hengitä nenän kautta sisään. Hengitä ulos ja nyökkää leuka rintalasta. Tiivistä vatsakylkikaaret, pidä painon pääkiöillä, rullaa alas nikama nikamalta. Kun pääset alas, koukista polvet, istahda sun alustaan ja rullaa sinne sun alustalle. Kohota jalat pöytäasentoon, hae selkään neutraali keskiasento. Hengitä sisään, purista polvet nilkat yhteen. Aloitetaan satasella. Tiivistä uloshengityksellä lantion pohja, vatsa, kylki, kaaret. Kohota pää ja hartiat ja käsivarret tulee reisiä molemmille puolille. Hengitä sisään 2, 3, 4, 5 ja ulos 2, 3, 4, 5. Sisään 2, 3, 4, 5 ja ulos 2, 3, 4, 5. Kurota sormia pitkälle eteenpäin ja pidä katse sun etureisissä. Hengitä sisään 2, 3, 4, 5 ja ulos 2, 3, 4, 5. Pikkusen tilaa leuan alla. Siellä on se meidän tomaatti tai sitruuna. 3, 4, 5. Voit myös ojentaa jalkoja kohti kattoa tai laskea niitä vähän sinne etuviistoon. Purista vahvasti jalkoja yhteen ja sieltä läpsyttelet. Käsivarret ihan täältä olkanivelestä asti vahvasti sinne. Läpsytät ylös alas, että ei pelkästään ranteista, vaan koko käsivarsi. Ja siellä vahva ydintuki, lapatuki, lapaluiden alakärjet pysyy alustassa. Ja ehkä vielä 10, 2, 3, 4, 5 ja ulos 2, 3, 4, 5. Ja sieltä tuo jalat koukkuun ja rullaa ylös. Siirrä vähän sun lantiota sinne eteenpäin ja purista polvetilkat yhteen, tuo kädet tänne takareisille, suorista selkä, pyöräytä hartiat alas. Hengitä sisään. Ulos hengityksellä tee pieni C-pyöristys ja rullaa alaspäin. Hengitä sisään ja ulos hengityksellä rullaa takaisin ylös ja suorista sieltä rintaranka ja kaularanka. Hengitä sisään. Hengitä ulos. Purista polvia nilkkoja yhteen. Tee pieni C-pyöristys. Hartiat on alhaalla ja rullaa ehkä vähän syvemmälle, niin että ehkä alaselkä tulee alusta. Hengitä sisään ja ulos hengityksellä rullaa takaisin ylös ja sisään hengityksellä ojenna lähtöasento. Vielä muutama pieni rullaus, lämmitetään vähän takalinjoja, vähän selkää sieltä. Hengitä sisään, ehkä jopa hartiat alusta. Hengitä sisään ja ulos hengityksellä rullaa ylös. Ja hengitä sisään, ulos hengityksellä rullaa ihan alas. Ja tällä kertaa me jäädään alustaan. Näin, ojenna ihan sun jalatkin sinne alustalle. Liuuttelet jalat suoraksi, purista polvet nilkat yhteen. Ja tuo kädet tänne pään molemmille puolille. Hengitä sisään, kohota kädet ja päähartiat, hengitä ulos. Eli ylös, rullaus, selkä pyöreänä, rullaa eteenpäin. Hengitä sisään, hengitä ulos ja rullaa nikamalta alas. Hengitä sisään, kohta kädet, päähartiat ja ulos hengityksellä. Rullaa ylös, paina jalkoja alustaan. Hengitä sisään ja ulos ja rulla alas. Vielä kerta hengitä sisään, kohota, hengitä ulos, pyöreästi, tasaisesti rullaa eteen ja sieltä sisään ja ulos hengitys rullaa alas. Noin. Sitten kohota vähän housuja, jos ne on lähtenyt liukumaan alas ja kohota oikea jalka tänne vatsan päälle. Ja ojenna suoraksi. Venytä pikkusen takareittä, koukista vasen nilkka. Jos tuntuu, ettei oikeita polvea saa suoraksi, niin koukista vasen polvi. Muuten voit pitää vasemman jalan suorana, koukista vaan nilkka, paina vahvasti käsivarret kylkien viereen ja aukaise oikea jalka sieltä auki kiertoon. Yhden jalan pyöritys, hengitä sisään ja ulos.
ja sisään ja ulos. Pidä lantio vakana, ydintuki vahvana, paina käsivarret alustaan. Ja vielä 2, hengitä sisään ja ulos ja sisään ja ulos. Vaihda suunta. Sisään ja ulos. Vielä 4. Paina tukijalan kantapäätä pohjatta. Vahvasti alustaan se ankkuroi, se on sun vastavoima, pitää sut siellä hyvin paikalla. Noin. Halaa oikea polvi alustaan ja laske sinne alustaan. Ja sieltä venytä vasen jalka pitkälle, venytä vähän takareittä ja koukista oikea nilkka aukaise, vasen jalka auki kiertoon, paina käsivarret alustaan ja yhden jalan pyöritys. Hengitä sisään ja ulos. Ihan pyri pitämään lantio vakana paikalla, paina käsivarret alustaan. Ja vaihda suunta. Hengitä sisään ja ulos. Ja vielä 3 kertaa. Hengitä sisään ja ulos. Paina tukijalkaa vahvasti alustaan, käsiä alustaan. Noin. Ja halaa vielä jalkaa sinne rintakehään vatsaan. Ja sitten voit työntää, kohota päähartiat, työnnä jalkaa eteenpäin ja rullaat sieltä nikamalta ylös. Noin. Tuo kädet lantion viereen ja siirrä vähän lantiota eteenpäin. Näin. Pyörii pallon lailla, kohota 1 jalka ja toinen jalka, purista polvet nilkat yhteen, pieni C-pyöristys selässä, otsa lähellä polvia, kantapäät lähellä pakaroita. Hengitä sisään ja rullaa sinne lapaluiden alakärjille. Ulos hengityksellä ylös. Sisään ja ylös ulos. Ja sisään hengitys ja ulos hengitys. Ja pieni pyöreys pysyy koko aika. Hengitä sisään ja ulos ja vielä kerta hengitä sisään ja ulos. Näin. Täältä voit siirtää taas lantiota vähän taaksepäin. Aseta oikea käsi tänne säären puoleen väliin ja vasen käsi tänne polven sisäpuolelle sun oikealle jalalla. Yhden jalan ojennukseen mennään seuraavaksi. Pyöränä rullaa tänne lapaluiden alakärjille, koota vasen jalka pitkälle eteen. Hengitä sisään ja ulos ja vaihda. Ja vaihda. Työnnä pitkälle suoraa jalkaa ja halaa, vedä koukkupolvea lähelle rintakehää. Ja vielä muutama kerta. Ja koukista molemmat jalat, tuo kädet säärien päälle. 2 jalan ojennus. Hengitä sisään ja ulos. Ja sisään ja ulos. Purista polvet nilkat yhteen. Jalat on pienessä aukikierrossa. Selkä pysyy neutraalissa asennossa. Ei mene notkolle, ei pyöristy. Ojenna ja koukista ja ojenna ja koukista. Tuo hartiat pää alustaan ja kohota jalat kohti kattoa. Aukaise molemmat pikkiriikkisen aukikiertoon. Ota oikeasta takareidestä kiinni. Hengitä sisään ja ulos hengityksellä kohota pää, hartiat, selkä pyöristyy. Lannenranka tulee alustaan ja vasen jalka kurottaa pitkälle eteen. Jousta 2 kertaa. Yhden jalan venytys. Ja jos missään kohtaa alkaa kaula, ranka liikaa väsyä siellä, niin voit aina tuoda hartiat pään alustaan. Näin, mutta selkä on täällä pyöreänä. Noin. Ja vielä kertaa. Ja jäätä jalat kohti kattoa ja laske hartiat pää alustaan. Tuo kädet ristiin ja tänne pään taakse. Pidä kyynärpäät oikein leveällä. Selkä taas neutraalissa asennossa. Hengitä sisään. Hengitä ulos, kohota pää ja hartiat. 2 jalan venytys. Hengitä sisään, laske jalkoja sulle sopivaan kohtaan. Eli selkä pysyy. Todella vahva ydintuki. Sisään hengityksellä laske, ulos hengityksellä kohta. Sisään hengitys ja ulos. Ja sisään ja ulos. Ja vielä kertaa sisään ja ulos. Mennään suoraan ristiin rastiin. Vedä oikeata koukkupolvea. Kierrä kurkista rintakehästä. Kierrät. Lantiojalat menee suoraan eteenpäin. Pidä kyynärpäät oikein leveällä. Vastakkainen kainalo ja olkapää kurottaa kohti vastakkaista polvea. Ja vielä muutama kerta.
Ja hala. Polvet sinne rintakehään etureisiin. Ja täältä kohta pää, hartiat ja rullaa ylös. Avaa jalat alustan leveydelle ja koukista sun nilkat. Suorista selkä, tuo kädet vaakatasoon eteen. Selän venytys. Hengitä sisään ja ulos hengityksellä nyökkää pää, pyöristä hartiat ja nikamalta venytä eteenpäin. Kädet vaakatasossa, pää sukeltaa käsien väliin. Hengitä sisään ja rullaa takaisin lähtöasentoon. Hengitä ulos ja sieltä pyöristä. Paina istuinluun. Päälaki eteenpäin. Hengitä sisään, palauta. Hengitä ulos ja kuvittelet, käsivarret on pitkät, joku vetää sormista, mutta hartiat, olkapäät ei liu tänne korviin, vaan ne pysyy kytkettynä. Rullaa takaisin ylös. Hengitä sisään ja ulos hengityksellä vielä exhale. Venytys sinne ja palaa keskelle. Aukaise kädet sivulle. Seuraavana saha. Hengitä sisään, kierrä. Hengitä ulos ja jousta 3 kertaa. Ja hengitä sisään, kohota ja ulos hengityksellä palauta. Kierrä ja jousta. Ja kohota ja palauta. Ja kierrä ja jousta. Kurota sormia 2 eri suuntaan. Hengitä sisään, kohota ja palauta. Kierrä ja kurkota. 3 joustoa ja kohota ja palauta. Vielä kerta hengitä sisään ja ulos hengityksellä kurota. Tiivistä vatsaa, kylkikaaria ja kohota ja palauta ja kierrä ja kurkota. 2, 3 ja hengitä sisään. Kohota ja palauta. Tuo sitten kädet alustaan ja täältä kierähdetään päin makuulle niin, että sun kädet tulee koukkuun tänne pään tai olkapäiden korkeudelle. Todennäköisesti kädet on siellä alustalla. Jalat voi olla lantion leveydellä tai yhteen puristettuna. Aktivoi pakarat, takareidet ja kannata vatsa, joutsen. Hengitä sisään, kohota päätä, rintakehää, kannata vatsaa. Hengitä ulos ja kohota molemmat jalat. Hengitä sisään, kohota ja ulos hengityksellä palauta. Ja sisään hengityksellä kohota. Ja palauta. Ja sisään hengitys kohota ja ulos hengityksellä palaa, kohota molemmat jalat. Näin. Yhden jalan potku, tuo kädet. Jos on selkäongelmaa, niin tuo kädet ehdottomasti 2 kerroin tänne sun otsan alle, otsakämmen selän päälle. Näin. Ja mä näytän nyt 2 versiota, eli tää on, jos en vielä sanonut, niin tämä on alkeiskeskitason tunti tai vartti. Näin. Täältä. Hengitä sisään, paina lantiota alustaan ja potkaise 2 potkua, vaihda. Ja vaihda. Paina aina vastakkaista jalkaa vahvasti alustaan. Siellä saa polvi ja etureisi vähän nousta. 2 potkua ja palauta, 2 potkua ja palauta. Jatka näin. Tai kohottaudu kyynärpäiden varaan. Kädet voi olla parallel tai Y-asennossa. Siellä kannata vatsa ja palauta. Ja palauta. Paina hartioita alas ja vatsa vahvasti kannatettuna. Täällä on lantio vähän ylhäällä. Näin. Kyynärpäät olkanivelin alla. Ja vielä. Ja palauta. Ja palauta. Sieltä tullaan alas. Tuo kädet olkapäiden korkeudelle ja työnnä itsesi pienen kiviasentoon. Sinne venytä vähän. Rentoutat sieltä selkää. Noin. Ja sitten mennään sivumakuulle. No. Eli kannata molemmat kyljet, tuo jalat suorana vähän sinne maton etuosaan. Ja voit nojata päätä tänne kämmeneen tai olkavarteen. Tukikäsi tässä edessä. Ja sivupotkut, hengitä sisään. 2 ja ulos. 2. Hengitä sisään. Molemmat kyljet hyvin kannatettuina siellä. Ja niska pitkänä. Hengitä sisään.
2 ja ulos 2. Paina tukijalkaa alustaan ja pysyt vahvasti sieltä kyljellä. Noin. Tuo jalka pienen auki kiertoon ja kohota. Tuo nilkka koukkuun laske. Ja kohota ja laske. Pidä lantio paikalla. Vahva ydintuki, vahvat kyljet, selkä. Kohota ja laske. Ja kohota ja laske. Ja pienet ympyrät. Yhteen suuntaan 2, 3, 4, 5. Vaihda suunta. 1, 2, 3, 4 ja 5. Tehdään meidän vaihto täältä päin makuun kautta. Tuo kädet taas tänne otsan alle niin, että otsa on kämmenselän päällä. Jalat on pitkät. Paina lantio alustaan. Ja kannata vatsa, aktivoit pakarat, takareidet. Koota molemmat jalat ja iskut päin makuulla. Eli kopsuttele kantapäät yhteen. Hengitä ulos 2, 3, 4, 5 ja sisään 2, 3, 4, 5 ja ulos 2, 3, 4, 5 ja sisään 2, 3, 4, 5. Laske jalat alas ja kierähdä sun toiselle kyljelle. Tuo jalat vähän etuviis, tuo jalat on suorana ja voit siellä pitää tukikäden rintakehän edessä tai tuoda pään taakse niin, että kyynärpää on kohti kattoa. Kohota päällimmäinen jalka, sivupotkut. 1, 2 ja taakse. Ja sisään 2 ja ulos 2 ja sisään 2. Kyljet kannatettuina, vatsa tiukkana. Ja vielä kerta. Tuo jalka yhteen pienessä aukikierrossa. Lantio paikalla. Kohota ja laske. Ja ojenna nilkka koukista. Ja kohota ja laske. Ja kohota ja laske. Ja kohota ja laske. Tee pienet ympyrät. 2, 3, 4, 5. Ja vielä toiseen suuntaan. 2, 3, 4, 5. Kiepsahda tästä vielä selin makuulle. Ja kohota jalat kohti kattoa. Paina käsivarret vahvasti alustaan. Jalat pienessä aukikierrossa. Ja sieltä korkkiruuvi hengitä sisään. Ja ulos hengityksellä takaisin. Hengitä sisään ja ulos. Eli paino menee sinne ristiluun oikealle puolelle ja vasemmalle puolelle. Jalat yhdessä vahvana kiertää pienen ympyrän. Hengitä sisään ja ulos ja sisään ja ulos. Vielä kiusa. Tuo täältä jalat yhteen ja kädet tulee tänne pään molemmille puolille. Hengitä sisään, kohota kädet, pää, hartiat ja ojenna sieltä oikea jalka pitkälle eteen. Hengitä sisään ja ulos. Hengityksellä laskeudu alas, koukista polvi ja kohota vasen. Sisään hengitys ja ulos. Ja sisään ja ulos. Tee vuorojalan ojennuksella tai ojenna jalat sinne eteenpäin. Sisään ja ulos. Ja sisään ja ulos. Ja sisään ja ulos. Ja sisään ulos. Ja. Eli kiusa ykkönen. Noin, tuo vielä jalat koukkuun ja siirrä taas lantiota vähän tänne eteenpäin maton etuosaan. Täältä hylje. Kohota yksi jalka ja toinen jalka. Aukaise jalat auki kiertoon. Tuo kädet sisäkautta tänne nilkoille. Ja hylkeen läpsytykset tapahtuu täällä avaten lonkkia täältä. Näin. Joko tee pelkät läpsytykset tai tuu mukaan hylkeen pyörähtämisiin. Eli täältä tehdään 3 läpsytyksellä, sisäänhengityksellä. Mene sinne ihan lapaluiden kärjille, 3 läpsytystä ja takaisin. 1, 2, 3. Rulla 1, 2, 3. Ulos hengityksellä takaisin ja 1, 2, 3 ja rulla ja 1, 2, 3 ja rulla takaisin. Tuo jalat alustaan, tuo kyykkyyn, hengitä sisään ja ojenna jalat. Jalat on lantion leveydellä ja ulos hengityksellä rulla ylös nikamalta. Tiivistä vatsaa, kylkikaaria ja rulla ylös sinne. Hyvään linjaukseen, hyvään rentoon ryhdikkääseen asentoon.
Hei, kiitos kun olit mukana tällä tunnilla tai pikkukesätreenissä. Ja toivottavasti nähdään syksyllä. Ilmoittaudu mukaan syksyn tunneille. Kiitti, moi!